No nyt lähti. Arvoisa yleisö, myös me Kuuston linnanyrjenien edustajat haluamme ottaa osaa suuren ja mahtavan siipilippukunnan täyttäessä vuosia. Jälleen kerran. Haluamme omalta osaltamme ottaa osaa mättöjuhlaanne, jossa ei toivon mukaan näännytä nälkään tai soudeta vain ja ainoastaan kanoottia. Seuraavaksi haluammekin kunnioittaa suuren ja vanhan lippukunnan tänne muistoa, pitämällä hiljaisen hetken sen muistolle.